Tervetuloa Turku-Pesiksen puurojuhliin. Ei muuta kuin pitäkää oikein hauskaa ja viihtykää. No niin, mäkin haluan sanoa, että tervetuloa Turku-Pesiksen yhteiseen puurojuhlaan minunkin puolesta. Se on hyvä juttu tässä pienessä ja ytimekkäässä seurassa, että tunnetaan toisiamme, ja mä toivon, että jokainen näiden tulevienkin vuosien aikana vaalii sitä mitä tässä seurassa on, että tavataan toisia ja ollaan yhdessä, ja se on se sun harrastus ja tavallaan se rikkaus, ne ihmiset, jotka seuraa sen elämän aikana. Mutta tän illan tarkoitus muuten tosiaan, kun nauttia puuroista ja seurasta, on vähän hetken päästä sitten palkita kauden onnistujia ja parhaita pelaajia, joukkueita ja muita toimijoita. Lähdetään vaikka sieltä liikkeelle, ja tässä on 2 kaistaa. Varastaminen on järkevää. Ei ole. Se on ihan oikein. Hyvin opetettu. Mikä palkinto toikin on? Siellä on tommonen... Onko se joku sydän vai mikä se on? Kyllä se on tommonen kravatti. Kravatti, niin. Niitä on tommonen jo. Aika hauska. Annetaan aplodit teepojille ja edustaja tänne paikalle. Pelasitko sä? Oliko sä 3? Oliko? Pelasitko sä? Pelasitko sä? Hyvä, ettei sitä mainita. Mä olin mukaan. Onneksi on. Oi kiitos, mulla meni pelit niin hyvin. Vielä yhden kultamitalit seuraan, ja se tuli naisten aluemestaruusottelusta. Ja nyt sitten pyydän naisia tänne lavalle vastaanottamaan kultamitalit. Joo, kiitos. En mä kyllä yhtään peliä pelannut, mutta hengessä mukana. Oi. Ei mitään, kiitos. Kiitoksia. Aivan. Meni vielä vakavaksi. Se uudestaan ja vähän aika niin hymyilevään toi. Noi. Mikäs on sun uran kohokohta pelaajana ollut? Ehkä Suomen mestaruus. Minna Lampu oli samassa joukkueessa, eli ollaan täällä Turussa pelattu Suomen mestareiksi asti vuonna 1982. Kiitos. Mikä pesäpallossa on parasta? No, se on kavereita. Nimenomaan kaverit. Mitalit kotiin. Kiitoksia. Mikäs olisi sun paras pelimuisto viime kesältä? Varmaan se piste Hämeenlinnan Laguunilta. Niin mikäs Pesiksessä nyt on ollut se juttu, miksi sä oot jatkanut sitten, kun tulit keväällä mukaan? No, se on ollut niin kivaa.
tänä vuonna Pallosilmä-palkinto, mikä se on ensi kauden juttu? Eiköhän se Itä-Länsi on. No siis Persiksessä on koukuttavaa se, että se on niin hirveän monipuolista. Saa lyödä, ottaa kiinni, vaikka mitä. Se on vaan yksinkertaisesti kiva. No niin, Jussi vieraili viime kesänä myös Sotkamon paidassa. Kerros vähän, mikä juttu se oli ja millaista oli edustaa Sotkamon jymyä? No se oli kiva, kun saa uusia kavereita. Minkä tempun sä ensi kesäksi harjoittelet? No semmonen 10 metrin tolppa. Sirpa on ollut pitkään alueen puheenjohtajana ja näin, niin VS Pesiksen pikari vielä siitä. Se on uuden. Sampo Jokinen. Ootko mieluummin syöttö vai päätuomari? Päätuomari. Minkä takia? En osaa olla syöttötuomari ollenkaan. Kiitos, ole hyvä. Millainen valmennustiimi sun mielestä teillä nyt oli sitten tällä kaudella? No, paljon oli nimiä, mutta valitettavasti joutuisi taas aika paljon yksin tekemään. Niin kuin tänäänkin huomata. Kovat tavoitteet, niin pystyy tekemään. Pelitavoite. Vuoden miespelaaja. Hyvä aplodit. Jesse Villa ja Kari. Kehittelin omalla ajallani kaiken näköistä verbaaliakrobatiikkaa ja päädyttiin sitten semmoiseen vaihtoehtoon kun kupittaa karjut ja kysyin Joselta siunauksia ja Jose muistaakseni vastasi 200 sanalla, että anna mennä ja mikä on karju. No karju on varmaan siis tässä kohtaa toimii paitsi kupittaan koohon liitettynä eläinhahmona kaikkien huuhkajien ja susijengien jatkoksi Suomessa, mutta myös tommonen kuvainnollinen mieshahmo, eli testosteronia uhkuva, atleettinen karju, niin kuin tuolla pöydällä näkyy. No niin, kiitoksia paremmin. Ja kerro, miten susta on tullut noin fiksu ja filmaattinen? Se varmaan äidiltä perittää. Sun tulevaisuuden haaveita Pesiksen suhteen? No ainakin haluaisin pelata superi ja sitten joku Itä-Länsi olisi ihan kiva. Vuoden 2014 Pesisperhe on perhesaarni. Kiitos. Se on nyt taas. Ootas hetki, ruvetaan laskemaan. Oli ainakin 4. Yhden oli sama aikaa. 7. päivä 6. Kankaanpään alueen leirillä lauantai-aamuna, kun D-pojat voitti ensimmäisen pelin koko kaudella. Yes. Ja sen lisäksi, että jos se on niin komea. Se on ollut tuolla pöydässä tuo yksi. Kotona ei paljon kiitellä, mutta kyllä tää ihan kiva on. Kyllä tää. En mä muuten täällä olisi. Kyllä teitä on aina mukava tuolla kentällä nähdä ja onhan se totta, että tässä joutuu vähän joustamaan monestakin asiasta, mutta loppuviimeksi kaikki on se arvosta. Pyyteetöntä työtä tehneet joukkuejohtajat ja rahastohoitajat, niin otetaan teidät vielä tänne näin. Revo, ole. Taputetaan Annelle vielä. Onpa se laiha? On se hiukan rääpäle, se on joulutorttu. Täällä odottaa pukki. Onko meillä kilttipukki? Se on tosi kilttipukki. Se näyttää itse. No, se on loistava. Just käteenkin sopii. Se painaakin just kyllä, se on sulla. Siitä vähän kevyempi paketti. Ole hyvä.
Saadaan toki iso paketti sulle. Ota semmoinen. Ole hyvä. Mistä se on siellä? Jaha, pomppuruudussa. Onko se ollut kilttejä? Joo. Tosi kilttejä. Mäkin oon ollut kiltti. Ootoi, tosi kiltti. No hyvä. Siitä niin. Olkaa hyvä. Tosi kilttejä. Kyllä. Siitä niin. Kyllä. Ollaan vakoiltu. Kiitos. Siitä niin. Mulle joku pieni, kun mä oon ollut vähän tuhmakin välillä. Niin ootko ollut? on vähän. Et kai oo. Aika pikkunen. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Kiitos. Olkaa hyvä. Hei pukki! Tää on selkeästi ollut joku tuhma poika vai? En mä nyt niin tuuma. Tossa Tonttu kuuntelin äsken juttuja, niin siellä oli kyllä juttu lensi. Saako pukkia alata? Saa pukkia saa. Totta. Joo. Pukkia. Hyvää joulua. Kiitoksia. Kiitoksia. Joulunen on tosta. Kiitos.